Hyvää huomenta. Missä ollaan? Münchenissä. Nyt ollaan Münchenissä. Ja mä ja Juhan ollaan tällä hetkellä matkalla Madridiin kisoihin. Mä en jaksattu aamulla kuvaa mitään, kummatkin oli aika väsyneitä, ollaan ja kyllä edelleenkin. Nyt meidän pitää ehtiä meidän seuraavaan lentoon. Vartin päästä alkaa boardaus Madridiin. Onks lentoliput valmiina? Oh. Onko mies valmiina kisoihin? En oo. En oo minäkään. Pitää olla plus 40 astetta ja meidän pitää ajaa siellä ihan... Joo, legit muina, siis. Niin jep, jep. Nyt meidän pitäis löytää... Mikä? Gate K. Tossa, Madrid LH1 1800. Palataan vielä. Missäs nyt ollaan? Tosiaan, nyt ollaan Espanjassa, hyvät naiset ja herrat. Hyvät naiset ja herrat. Niin, me mennään hotelliin ja jep. Sit kasetaan skuutit, laitetaan ajovaatteet päälle. Mä tiedän, että mä näytän hyvältä tälleen, mutta mä en ihan vittu näin komeena miehenä mennään skuuttaa ihan. Eiks chaini päällä voi skuuttaa? Mulla on hyvä kiilinä. Ei, mut mua pelaa. Tuo vähän lisää stiisiä, bro. No niin. Nyt on skuutit kasassa, vaatteet vaihdettu. Ei päästy vielä hotlahuoneeseen, koska check-in niin voi tehdä vasta 3 jälkeen. Mut nyt mennään hakee vähän vettä. Ja sit mennään tsiikaa kisamesta, eiks vaan? Tyyli. Ok, let's go. Täällä on kuuma. Yritettiin tossa vähän treenaa. Meni ihan ok. Mut tossa niinku paahtuu legit. Mulla on kyllä akku ihan lopus. Et voi olla, et ei tuu tähän vlogiin vielä, näette sit Juhani IG:stä. Kele. Onko mies kunnossa? No niin. Nyt ollaan hotellilla. Shoutout Urban World Seriesille, ne on hommannut meille tän mesta. Juhan otti tossa treeneen, sai kovat pannut. Practice meni ihan ok. Vaikka Juhan nyt ottikin ne pannut, niin saat ihan hyvin temput päälle ja näin. Mä oon aika stoked omasta suorituksesta ainakin. Huomenna olisi vielä treenit. Oot sä heittää mun kommentti? Eikä no pain, no gain. No, näin se menee, näin se menee. Palataan. No niin. Se olisi D2. Aamupalat on syöty. Juha meni takas nukkuu. Meistä tuli tähän lähikahvana ottaa vähän jääkahvia. Tunnin päästä alkaa practice. Se on 1,5 tuntia. Sen jälkeen on heti semifinaali. Nähdään varmaan he siellä practicen mestoille. Koitetaan tänään saada vähän klippejä. On kuuma. Siellä on Juhan. Sekin on vissiin vähän poikki, niin kuin me kaikki. Jengi tuhoa tämän parkkiin. Tää niinku porukka vetää ihan sairaat juttuja. Ei tässä niinku pysy perässä. Jordan Clark siellä. Oo, ihan rennosti kaikki päälle. Jaden Sharman. Chillisti tollanen tuplafreirtus noin. Ihan ylös ramppi ländää, juu. Voisi sanoa, että aika kova taso on kyllä. Mä ja Juha voitais ottaa jotku klipit tähän. Stay tuned. Vittu, treenit on ohi. Mä oon tosi stoked, meni yllättävän hyvin silleen. Eilisen perusteella olisi kelannut, että menisi ihan näin hyvin, vaikka eilenkin meni ihan ok. Mut nyt enää venolla, että päästään kisaamaan, niin tulee hyvä tapahtuma. Ei mitään, palataan siihen. Nyt on kisat alkanut, siellä on ekat jo mennyt. Meitsi on 4. hiitis, Juhan on 5. hiitis. Joo, wish me luck. Yeah.
No niin, tulokset tuli. Aika mielenkiintoista. 8 siis meni jatkoon. Juuhan oli 10. Ja normistihan täällä menee 12 jatkoon. Niin... Aika kova. Perkele, kun ei päästy jatkoon. Ensi kerran sitten. Meitsi on, missä meitsi on? 17, ei kun 22. No, ei voi mitään. Ensi kerran, mä saan yli 50 pistettä kuitenkin. Let's go. Jordani ekana just, Jamie Hull, Esteban Klopp. Siinä on meitsi teammate, Ethic, shoutout Ethic, maailman paras merkki. No niin, nyt ollaan päästy syömään. Meitsi tilasi tällasen megasen nachopeli, tää on vissiin tarkoitettu kahdelle. Juhan otti vähän salaattia ja sen lisäksi vielä mega bursa. Ja tota... Missä on veitsi täällä? Mut miss on veitsi? Et sä tarvi veistä, riittää harvoin. Kyllä mä tarvin. Syö niinku herrasmies. Joo. Me ruvetaan nyt syömään. Vlogi jatkuu, sit kun se jatkuu. Ei mitään. Hyvää ruokahalua ja... Se on moro. Yes sir. Joo, no niin, moro. Nyt päivä. Tää on 3. päivä, eikö se ootkin? Homma jatkuu. Mihin me ollaan nyt menossa? Funeralalda, mikä onkaan. Se on se parkki, niin sieltä tullaankin kuva jonkunnakin. Joo, kyllä. Siellä on vertti odotuksessa. Tänään ei ole ihan niin kuuma, eli varmaan helpompi saada vähän klippejä. Katsotaan, mitä me keksitään teille. Nähdään parkille. Melkone mesta. Se on kunnon vertti, kunnon pooli, kunnon street section. Hi guys. Joo, Kasper on kans mestoil. Ja ei vittu. Kasper on ihan vittu sairas kuski. Asuu Espanjassa, alunperin Puolasta. Siltikin tulee ehkä jotain klippejä tähän. Se oli kans kisois. Eiköhän pistetä kammat ja ruveta ottaa klippejä. Joo. Aini vaan jatkuu. No nyt oli hyvä. Tosiaan me ollaan täällä Madridin yössä. Käytiin ostaa vähän iltavälipala. Meitsi osti jätskiä, Oiva osti hammasharja ja hammastahna. Ja äijä pesee hampaat hitto kadulla. Muistakaa pestä hampaat. Mut mitä hittoa, miksi kadulla, G? Äijä! Oli sellainen fiilis, että pitää pestä hampaat. Äijä kyllä kunnon räkis. Tosiaan me ollaan täällä vikalla aamupalalla Madridissa. Me lennetään himaa tänään. Lentolähtikä ei vartti yli 5. Joo. Eli vartti yli 6 Suomen aikaa. Täällä ollaan tunti myöhässä. Nyt tankataan vähän safkaa. Meitsi ehti jo syyä. Mä varmaan kohta lisää. Joo. Me ollaan syömässä seuraavan kerran vasta Frankfurtissa, kun me ollaan välilaskulla. Jep. Siellä pari tuntia. Sitten me ollaan joskus 1:30 stadissa. Vähän yhden jälkeen. Joo, me tässä Oivan kanssa äsken mietittiin, että on kyllä ollut hyvä reissu, että kumpikaan ei päässyt finaaliin, mutta on, mä olin silti lähellä ja Oival meni vähän huonommin, niin Oiva olisi varmaan ollut paljon lähempää, jos olisi vaan lännennyt Raniin. Joo, ja sille ihan sikajeesti, että tavata kaikkia jengiä täällä.
kisakokemuksen saaminen ainakin itselle on sellainen, että niinku ihan sika siistiä, että on niinku päässyt tekemään. Ja ihan sille hullu shoutout Etik Scooter, niinku Etikille, Etik DTC. Ne maksaa mulle tämän niinku lennon ja kaikkea. Mun kohdalta niin shoutti Finille ja shoutti Strikerille, kun ne maksaa tämän matkan. Ja sitten vielä iso shoutti Terminaalille. Et joo. Mä en muista mihin tää vlogi jäi eilen, mutta mut oli loppunut kännykästä akku, niin mä en pystynyt kuvaamaan niitä parkifinaaleja ja striittifinaaleja. Oli kyllä aivan niinku sairaat juttui. Mä olisin halunnut osallistua siihen striittiin, mutta silloin kun oli tää niinku osallistumis, tai se niinku registration, niin silloin ei enää pystynyt osallistumaan molempiin. Joten mä sit valitsin vaan parki. Mut ehkä ensi kerran sitten. Mut tota... Mä itsekin osallistuin striittiin ensi kerran. Kyllä. Kun joo. Viime kiklisiä playeri. No niin. Frankfurtissa ollaan. Meidän lento oli vähän myöhäs, mutta me ehdittiin tänne kuitenkin. Lento lähtee Helsinkiin. Otetaan varmaan tästä hodarista tänne safkat. Jota tässä vaiheessa mä voisin sanoa, että kiitti kun katsotte video. Muistakaa tykkää ja tilatkaa kanavaa. Joo, me itse menee kepillis. No niin. Ensi videossa nähdään. Somo.